Hei, tervetuloa Certified Scrum Master -työpajaan. Scrum Allianssin Certified Scrum Master -sertifikaatti koostuu kolmesta osasta. Ensiksi tutustut uusimpaan Scrum-oppaaseen ja suoritat lyhyen verkkokurssin Scrum Allianssin sivustolla. Seuraavaksi osallistut aktiivisesti kaksipäiväiseen sertifiointityöpajaan, joka sisältää ymmärtämistä ja soveltamista auttavia harjoituksia. Lopuksi suoritat 90 päivän kuluessa työpajasta 50 monivalintakysymystä sisältävän kirjallisen kokeen. Ensimmäinen aamu työpajasta omistetaan ketteryyden ja Scrumin perusteisiin. Näin varmistetaan, että osallistujien tiimeillä on yhteinen perusta, jonka päälle Scrum Master-osaaminen voidaan rakentaa. Teorian tähän osaan on tuttua esimateriaaleista. Aloitamme jakamalla osallistujat tiimeihin ja harjoittelemme aikalaatikkojen käyttöä. Pohdimme Scrumin ja ketteryyden suhdetta ketteryyden julistuksen avulla. Jatkamme empirismin ja kokeilukulttuurin parissa ja etenemme Scrumin yleiskuvaan, tapahtumiin, rooleihin ja tuotoksiin. Scrum Masterin vastuuna on Scrumin edistäminen ja opastaminen Scrum-tiimissä ja organisaatiossa. Muutosagenttina hänen tulee ymmärtää kaikkien roolien osuus Scrumissa. Seuraavaksi aloitamme pitkän harjoituksen, jonka lopputuloksena piirrämme verkkosivuston paperille Scrumia käyttäen. Aloitamme tuotevisiosta ja valmiin määritelmästä. Päivän päätteeksi jalostamme tuotteen kehitysjonon simulaatiota varten. Ennen simulaation aloittamista pohdimme fasilitoinnin perusteita, Scrumin tapahtumien teoriaa ja niiden soveltamista. Sprintin simulaatiossa piirrämme verkkosivuston paperille. Scrum Masterimme harjoittelevat Sprintin tapahtumien fasilitointia. Sprintissämme on mukana sen suunnittelu, katselmus ja retrospektiivi sekä päivittäispalaveri. Toinen iltapäivä keskittyy ketterään johtajuuteen. Aloitamme palvelevasta johtajuudesta ja Scrum Masterin työpäivästä. Valmentamista harjoittelemme pariharjoituksina, joissa analysoimme todellisia hankkeita kehitystiimin ja tuoteomistajan näkökulmista. Lopuksi pohdimme organisaation muutosta, jonka Scrumin todellinen käyttöönotto aiheuttaa.